yksi tyttö on? Mä oon täällä. Mä tuun. Hei. Katsoks sä vähän itseäsi? Oi anteeksi. Hei, lasketaanpa kuinka kauan me ollaan oltu edes Murusen. Hei. Hei. Anteeksi kun mä oon myöhässä. Ei kai haikkaa. Kato, toi on ehkä sulle sopiva. Näin. Idiootti. Wow. Just jo. Lasketaan kuinka kauan sä oot ollut ton tyttössä. No päivän. Minäpä lopetan tämän koko kioskin. Siis ei täällä käy asiakkaita. Oi, tuosta. Kuka haluaa tyttöystävälle tämän? Mä. Onko sulla tyttöystävä? No on. Häh? Mikä toi on? Hei! Ai! Siis niin kun... Mä eroon susta. Tiikeri! Painu Minä tulin takaisin. Sattuko? Ei sattunut. Joo. Miksi te kaikki niinku vahtaatte mua silleen? Mä olen Jiri. Mä oon suklaa. Okei. Mä oon kerma. Okei. Nyt mä niinku tajusin silleen. Just. Saanko mä liittyä sen? Päivää. Niin olisi... Niin. Olisiko... Hei, kuka toi tyyppi? Kun se vaan viu. Me erottiin just. Okei. Hei, sä letisti natsaa! Sä oot aika söpö! Okei, kiitti. Saanko mä olla sun tyttö? Eiku, siis poikaystävä on tumpaa. Voi kun ihanaa. Onnea sitten uudesta poikaystävästä. Joo, kiitos. Tossa on sulle vapaa tyyppi. En mä oikein leijonista dikkaa. Katos. Oi, anteeksi! Onks sä ihan pöliä? Mikä sun nimi? Sä letisti natsaa! Tyyppi. Potilaat, nyt minä tutkin teidät. Mitä hitse potilaita? Oi anteeksi, sinä mursu tulet tänne. Mä en oo mursu. Eiku tää? Tää on hylje. Eikö se oo puolista? Oh jee, aha. Missä se pieni riivi on, jonka piti tulla mun äkkiä tänne sairaalaan? Mä en jukoska! Mä en jukoska. Hyvin, pöydillä. Jukoska! Kahvi, onks se kahvi? Eiku teetä, kaakata. Tää on niin parasta! Onks mitä? Mun mielestä kahvi on hyvä. Kahvi. Kakao paljon. Voi ei! Virtaimo! Voi ei, mä tunnen sen. Voi ei. Meitä mä en ikinä uskalla tehdä tunnistaa. Voi ei. Kakao voimat hamsterilla. Tapahtuu, mitä voi käydä. Miksi sä kosit? Sori. Mä oon lattialta hatkat! Ai. Mä lähden. Se hamsteri lähti. Kahvimeren ja voimat loppuu. Nyt mä ymmärsin. Mä ymmärsin, mikä on tilanne. Eikö niin? Mä ymmärsin. Mä oon kissa. Tänne kaikki pojat, jotka haluaa tuolta yhden tytön. Okei, käytetään lattiaa. Mä haluun don. Minä mä haluun. Onko siellä yhtään semmoista, joka tytö? Mä olin tytö. Mä haluun tuo pikku tytö. Moikka, lähetään Jiri. Salatisti natsaa! Siellähän on niitä tyyppejä. Mä haluan tuon patsun. Tule tästä.
No okei, Okei. lähdetään. Kato. Ei kumpi on se pölli? Kumpi on se pölli? No laske! 1, 2, 1, 2, 3, Lähdetään muuten. 1, 2, 3, 4, 5. Oho, sanoppa se. No mä haluan. Se on mun! Oi! Älä koske mun tittiä. Tulkaa nyt tänne kaikki, joka on niinku varattu. No on silleen varattu. No lähtään nyt tyypikka. Sit missä se sale, missä se on se, tos. Niin ollaan varattu. Niin ajattelin mojen paikka. Yeah. Olkaa te siinä. Minä olin gidi. Nyt tuli pikkasen kova. Ja kuka sitten teki? Voi ei, sairauspotille oppila. No. Kuka sen teki? En ainakaan me. Uskon. Me ei ainakaan. Mä vastaan jo ei tää kaikki julitu hoidakaan haluaa. En niin mitään. Säkö mut tiputit? En tiputtanut. Mä vaan sanoin, että mä haluan tulla. Mistä se viisas pello? Kyllä. Tänne, anteeksi. Mitä asiaa? Viisas pello. Kertoisitko, mitä tälle tapahtui? Koska Minä tiputit sen taivalta, sitten hän suuttui sinulle ja kohta hän tanssii Gangnam Stylea. Okei, kiva tietää. Oppa Gangnam Style. En sano sanaa. Saanko mä laulaa sen laulun? Okei. Mulla on sulle esitys. Okei. Saat aika syvä. Näin. Saanko mä nyt joku kodogeen? Onks täällä mitään? Ei. Ei onneksi. Kaikki Saanko mä nyt niinku huomioon? Kaikki tytöt. Tämä ei kuulu se. Tämä kuuluu tuolle yhdelle nalle tytölle. Oppa Gangnam Style. Sexy lady. Up, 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 up. Oppa Gangnam Style. Sexy lady. Up, up, up. Oho! Kuski tippui. Kuski tippui. Niin, kuski tippui siis. Ani, haluatteko te ruoaa? Okei, minä keskityn kuultuun jutun. Sexy Hei, haluatteko lady. te sitä ruokaa nyt? De up, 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 up. Onko mun tytöstä? Kuinka villi sä oot luonteeltas? En villi. Ihan rauhallinen, kiva, kiltti. Mut jos katsoo niinku vähän kun... Siis kerran, sä oot hei se kuningas. Hitsin kuningas. Ei kun et Ei, mä oon Sä oot, et kai se oo sen veli? Kenen veli? No siinä kuningas. Hei, mä lopetan tän uran. Kukaan ei haluu hitsin ruokaa. Teille on tärkeämpää jotain... laulu. Okei, mä en oo siis kenenkään. Anteeksi, me saatiin naurata. Okei, uusiksi. Tää oli pakko tehdä uudestaan. Noin. Kukaan ei halua enää mitään ruokaa! Mietin tila. Okei, no niin. Sillä on neljäs joku juttu. Missä? Uusiksi vielä. Uusiksi. Toi jäydätä! Jumpi. No niin. Mä oon täällä katsomassa oikein. Tullu täällä. Noniin, nyt. Kukaan ei halua mitään hitsin ruokana! Mä silleen laitan sitä lakia kiinni. Kuka haluaa lakin? Ei kukaan sitä. Eli sä haluat sen. Se näyttää norsulta. Katsotaanpa. Ai.
Oppa norsussa. Oho. Mä haluan nyt sä ystävän, joten lopettakaa tämän. Vielä. Kukaan ei halua itse mitään. No niin, mua ei enää oikeesti. Montako kertaa mun piti ottaa tää kohtaus uusiksi? Ei monta aina. Vitsin. Voiko sä nyt lähteä täältä? Vitsin kissa. En mä oo mikään kissa. No vitsin koira. Joo, just näin. Okei. Siis kuka haluu hähjä mitään ja hähjä? Mä haluan, että sä oot mun tytöystävä. En ole kuninkaan veli. Olen koulun prinssi. Mua sanotaan, että mä oon koulun kuumin poika. Okei. Okei, mä en halua sua mun petiin. Ei keskeytyksiä. Okei, mä haluan sulle paremmin. Jos... Hiljaa! Kuule, mulla sanotaan koulun kuumimmaksi, joten... Sä et on. Okei. On kummempi tyyppejä kuin sä. Mä oon koulun kuumin tyttö. Siis Niin kaikki... Niin. Sulla on hienot meikit. Siis kaikki haluaa, että mä olisin niiden tyttövessä. Mäkin. No. Kuule. Haluatko sä tietää, kuka on koulun kuumin poika? Kuka? Oi ei. No niin, me jatkamme ensi jaksossa, kun nuo riitelevät tuossa noin. Niin. Moikka. Tää oli tosi kiva. Moikka. Seuraavassa jaksossa. Se on mä oon kuumin poika. Minä olen. No niin, Ihan selvästi no me niin. ollaan koulun kuumin. Hei hei. Moi. Nähdään ensi jaksossa. Tässä on mun kamminkin.